Tässä on muutama lastenkirja, jotka on viihdyttäviä myös meille aikuisille. Isämies-kirjasarja tarjoaa huumoria ja vauhdikkaita seikkailuja. Tässä Isämies ja mahdoton aikasolmu -kirjassa hypätään aikakoneeseen ja lähdetään selvittämään isämiehen nuoruutta ja sitä, miten tämmönen hömelö ukko kuin isämies on ikinä päässyt poliisikouluun. Hauskat hahmot ja nokkelat juonenkäänteet tekee tästä kirjasta mielenkiintoisen myös meille vanhemmille. Oravalaakson tarinat, maailman suurin käpy. Tää kirja on myös tosi hauska ja ero hieman perinteisistä lastenkirjoista, koska tää tarina on kirjoitettu sarjakuvan muotoon. Oravalaakson tarinoissa seikkailee Ossi Orava ja pikkulintu Titity. Ja tässä kirjassa Oravalaakso saa yllättävän käänteen, kun laaksoon tippuu jättisuuri käpy, josta jokainen laakson asukas haluaa oman palansa. Tää Leo Leijona sopii Riidan kirja on tosi kivasti kuvitettu, jonka vuoksi tätä on myös kiva itse lukea. Tässä kirjassa hauskat leikit muuttuu kaverusten välillä riidaksi, ja kirjassa tuodaan esiin anteeksi pyytämisen tärkeys. Tää kirjasarja käsittelee pienille lapsille tuttui arkipäivisiä tilanteita, jonka vuoksi tää sopii hyvin päiväkoti-ikäiselle lapselle.